tänä yönä te kaikki luovutte minusta. Herra, vaikka kaikki muut luopuisivat sinusta, minä en aio luopua. Totisesti, tänä yönä, ennen kuin kukko laulaa, sinä 3 kertaa kiellät minut. Vaikka joutuisin kuolemaan kanssasi, minä en sinua kiellä. Jääkää tähän ja valvokaa kanssani. Minä olen tuskissa, kuoleman tuskissa. Menen tänne rukoilemaan. Ettekö te hetkeäkään jaksa minun kanssani valvoa? Valvokaa ja rukoilkaa, ette te joudu kiusaukseen. Yhäkö te lepäätte? Hetki on tullut. Ihmisen poika annetaan syntisteille. Meitaamme salatajan on lähellä. Päivää, rakkaus. Ystävä, tätä varten sinä olet tänne tullut. Vartijat, ottakaa toi kiinni. Lasken miekkasi ja laita se tuppeen. Joka miekkaan tarttuu, hän miekkaan kaatuu. Ettekö te yhtään ajattele, että voisin ottaa isältäni tukea? Hän lähettäisi tänne 12 legioonaa enkeleitä ja vaikka enemmän. Tehän olette tulleet tänne kuin jotain rosvoa ryöstämään. Mutta kaikki tämä on tapahduttava, jotta profeettojen kirjoitukset kävisivät toteen. Mä en tiedä, mistä puhut. Hän kulkee Jeesuksen kanssa. En tunnista koko miestä. Hän on varmasti Jeesuksen seuraaja. Sen kuulee hänen puheestaan. En tunne koko miestä. Mutta hirvuu! Oletko sinä juutalaisten kuningas? Sinähän sen sanoit. Tuomitkaa hänet kuolemaan Jumalan pilkasta. Tuomitkaa hänet kuolemaan. Kuolemaan! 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 Ettekö kuule, kuinka raskaita todisteita he syytävät sinua vastaan? Hyvä on. Kuten joka vuosi juhlan aikaan, vapautan yhden vangin, jonka te saatte valita. Vapautanko Barabbaksen vai Jeesuksen, jota kutsutaan Kristukseksi? Vapauta Barabbas! Vapauta Barabbas! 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 Mitä minä teen Jeesukselle? Tapa! Ristiinnaulitse! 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 Mitä pahaa hän on tehnyt? Minä olen syytön tämän miehen verenvuodatukseen. Tämä on teidän asianne. Verensä voi vuotaa meidän ja meidän lastemme päälle. Hyvä on. Vapauttakaa Barabbas. Ruoskikaa Jeesus ja toimittakaa hänet ristiinnaulittavaksi. Ollas tervehditte juutalaisten kuningas. Sinä siellä, mikä on nimesi?
Simon Grönläinen. Tulee kantamaan ristiä. Älkää te minua itkikö, Jerusalemin tyttäret. Itkikää itsenne ja lapsienne. On tuleva aika, jolloin autos on hedelmätön. Jolloin autos on kohtu, joka on lasta synnyttänyt. Ja rinta, joka on lasta ei ole ruokkinut. Ja ihmiset sanovat vuorille, kaatukaa päällemme, kukkuloille, peittäkää meidät. Ja jos näin tapahtuu vihanalapuulle, mitä tapahtuu kuivalle? Ootko sä nyt sit mukaan kuin juutalaisten kuningas? Jos sulla on mitään voimia, niin vapauta nyt itse siitä ristiltä, hei. Etkö sinä yhtään pelkää Jumalaa, vaikka kärsit samaa rangaistusta? Meidät on tuomittu tänne omien pahojen tekojemme tähden, mutta tämä mies ei ole tehnyt mitään väärää. Jeesus, muista minut, kun pääset valtakuntaasi. Vielä tänä iltana olet kanssani paratiisissa. Hän olikin viaton. Voinko noutaa Jeesuksen ruumiin? Voit. Kolmen päivän kuluttua. Älkää pelätkö. Miksi teet sitten elävää kuolleiden joukosta? Hän on ylösnoussut. Muistatteko, mitä hän sanoi, kun oli täällä vielä Galileassa? Näin on tapahduttava. Ihmisen poika annetaan syntisten käsiin, hänet ristiinnaulitaan, mutta 3. päivänä hän nousee kuolleista.